Tämä on tarina minusta ja Mersun öljypohjasta. Ehkä jotkut ovat joskus miettineet, minkä takia kommenteissa kysellään, onko Mersun öljypohja kunnossa. Tämä video antaa näihin kaikkiin kysymyksiin vastauksen. Eli kaikkihan lähti siitä liikkeelle, olin rassaamassa Mersua pajalla. Ja huomasin, että hetkinen, öljypohjassa on jotain outoa. Rupesin sitä öljypohjaa puhistamaan. Kun on ajanut tämä öljypohja joskus johon, niin on vedetty joku massa vaan päälle. Eli nyt jos joku sattuu tietämään, että missä on öljypohja, niin ei kun ilmoitusta vaan tulemaan. Seuraavaksi ruvettiinkin sitten etsimään Mersuun uutta öljypohjaa. Ja kuinkas ollakaan, niin äkkiähän se löytyy. Nyt minä löysin sen öljypohjan niin Tampereelta. Se lähettää postissa sen ja edulliseen hintaan ja niin ei tarvii lähteä mistään hakemaan sitä. Mutta remontin yhteydessä se selvisi jotain karmivaa. Elikkä nyt viikonloppuna niin ruvettiin vaihtamaan sitä öljypohjaa. Se on sentin lyhempi se pohja, mikä mulle tuli. Elikkä se on tuommoisesta samanlaisesta Mersusta, musta bensamersu. Tähän se rupesi siinä vaiheessa vituttamaan. Että voi vittu! No, ei auttanut kun jatkaa taistelua. Etsimään uutta pohjaa. Ja kuinkas ollakaan sekin pohja löytyi. Ja kuin ihmeen kaupalla huomasin, että sehän oli oikea pohja. Mitäs tässä pohjassa oli vikana? No tämä pohja oli kansavuotava. Elikkä siinä oli halkeama, joka huomattiin sitten, kun oltiin pohja asennettu paikalleen. Elikkä se vuosi niin kuin alkuperäinenkin pohja. Saatana! Vittu tätä touhua tuo, saatana! Sitten, kuin salamakirkkaalta taivalta, sain viestin Facebookin kautta. Eräs katsojani laittoi minulle viesti, että hän voisi hitsata Mersun alkuperäisen pohjan kuntoon. No, sehän kävi minulle. Ja näin. Katsojani kävi hakemassa Mersun öljypohjan ja vei sen pajalle. Ja vain muutama päivä tästä sain pohjan ehjänä takaisin. Elikkä se pohja, mikä oli alkuperäinen ja alun perin paikoillaan, pystyttiin korjaamaan hitsaamalla. Ja näinpä sitten päätin pitkän taistelun jälkeen, että maalaanpa öljypohjan kultaisella värillä. Kyllä. Sen jälkeen minun Mersuni öljypohja oli kultainen. Kiitos kun katsoit tämän tarinan ja se on hei hei. Mä sulle vittu öljypohja, kyllä lähetetään perkeleen. Sitä saa 50 kilometrin päästä hakke, siellä olisi ollut se dieselmersun pohja, niin vittu! Enhän minä hakenut, kun minä otin jolta vitun runkkarilta netin kautta sen saatana.